niin, ja tervetuloa. Se olisi nostalgia Minecraftia. Muutamalla modilla tietysti höystettynä, mutta... Joo, ei siinä sen ihmeempää. Lähdetään pelailemaan. Tosiaan Default Texture Pack. Ihan siitä syystä, että yleensä pelaan... Yleensä käytän Spaksia pelatessani, mutta ajattelin, että vedetään nyt vaihteeksi ihan defaultilla ja katsotaan mihin tässä vielä päädytään. Tää lähdetään pelailemaan. Kertaan vähän perustarpeet. Tuotahan mä tosattiinkin justiin. Mihinhän mahtoi olla mun bonussesti. Tuolla ei oo sitä. Joo. Tää on ihan hyvä kamat. Sinänsä hienon paikkaankin spawnattiin, että Extreme Hills on aina hieno paikka rakentaa kaikkea siistiä. Tuohon sais hienon rakennuksen, mutta se on vähän ihkeä siinä mielessä, siinä on vesipuoli. Totta kai siis se vesipuoli voisi täyttää, mutta ei jaksa. Joo. Ei mitään tosiaan, jos tykkäätte videoista ja haluatte niitä lisää, niin siitä vaan tilaamaan kanava ja tykkäämään ja huutelemaan ja kommentoikaa ihmeessä. Tässä näkyy joku luola. No nyt on toi FPS taas. Aivan surkea. Joo. Pitemmittä puhetta, niin hakataanhan tähän tuolla yöksi tommonen kolo. Sehän vähän dirtin tynkää siitä. Aivan tosta. Tosiaan aivan ensimmäinen Minecraft-video minkä teen. Mutta näitä rupeaa tässä nyt kun vain saan aikaa ja jaksan ja ynnä muuta, niin rupeaa tulemaan oikein urakalla näitä. Tekittiä melko varmasti tulee. Melko varmana. Koska tekittiä tykkään aika paljon pelailla. Ja tosiaan jos tykkäätte tilakkaa, jos ette tykkää niin älkää tilakko tai tilakkaa. Se on teidän aivan oma päätös. Minä en siihen voi, vaikka haluaisinkin vaikuttaa niin ei voi. Enkä rupeakaan saarnaamaan, että on pakko tilata jos katsotte videoita, mutta ei. Ei oo pakko tilaa. Mutta olen erittäin kiitollinen jos tilaatte. Se on aina mukava. Tehäs mä yhden cheatin teen tästä. Mä heitän nuua näkymään tuohon karttaan. Noi. Jos vaikka chesti niinku. Mä vennetään vielä yksi tonne päin.
Vähän se tuohon nurkkaan. Siitä vähän puuta. Noin. Crafting teippeliä. Ja se alkuun tosta chestistä vähän isompi. Noin, sit tehdään vaikka uuni. Nuo. Noin. Sitten tähän legendaarista poltetaan puulla puuta. Ei mä tarvitse vielä. Ei riitä muuten nuokaa. Nuo voi ehkä just riittää. Oho, ei tonne toimi. Nuon. Sitten ei tarvisi muuta villaa, tai lampaita etsimään, et saa villaa. Saa sitten nukuttua tuon yön pois. Tää on ihan nihkeetä alku yleensä mulla ainakin. Kestää niin tosi kauan, että pääsee alkuun, mutta sit se taas lähtee aika vauhdilla etenemään. Tosiaan nämä mun vähän isommat hypyt johtuu siitä, kun on tuo Zombies modipaketti tuossa asennettuna. Niin siitä johtuu tuo, että hyppään vain 2,5 blokkia. Tuuppa nyt ihan rohkeasti. Nyt on kyllä siinä mielessä mukava, että tuo FPS on koko ajan matala. Yhtään tykkää tommosista. Lyödään puuta turpaa. Juu. Mä rupean mälttää. Vaikka tulisikin enemmän saplinkeja sillä, että ne vaan odottais pois tosta. Ottepa ulis, sieltä se onneksi tulikin jo yksi saplinki. Toinen. Näillä regular treillä niin sanotusti on niin väliä. Niin oakilla. Ei oo niin väliä, kun näistä kumminkin tuloo yleensä jotenkin aika paljon. Tuloo aika paljon sääpilinkejä. Joo. Siellä on yksi, tuossa on yksi. Ja tosiaan, vaikka mulla nyt onkin tuo... Hetkinen, muka enempää on saanut. Nyt se tippani 3. No, ei kai sitten. Tosiaan pyrin siihen, että mahdollisimman vähän käytän hyödyksi tuota zombessia. Vaikka pystyisin toki vaan F:ää painamalla lentääkin täällä, mutta... Pyrin käyttämään mahdollisimman vähän. Että olisi mahdollisimman nostalginen Minecraft-sarja. Teidänkö olisi kiva seurailla, ettei oo sellaista, että siitä kaikki kamat vaan ja sit ollaan kiva sille, että mitäs nyt tehdään. Mä en oikein näe siinä niinku mitään järkeä. Mitään järkeä. Tekkitis mä yleistään sillä, että mä niin tuli ajatuskatkos.
Niin tosiaan mä silleen vaan yleensä teen jonkun aloitustalon, sen kivan pikkumökin. Ja siellä sitten asustelen. Mua nyt häiritsee tuo, kun FPS on... Aha. On hardilla het difficulty. Performance. Quality. No siis periaatteessa on noin Clearwater voi ottaa pois, Custom Fundit voi ottaa pois. Offille otetaan nuokin vaan ja Custom Colorit. Random Mobs. Offille vaan. Ei me nyt mitään smoothie-biomeja otetakaan. Custom Sky Offille. Joo. Jos nyt vähän toi FPS pysyis korkealla. Ois ihan kiva. Nuo ja sitten heitetään biffiä tulille. Kerästetään ennen kuin tuo yö tuolta saapuu. Tuikkaamassa tohon väliin mun torgeni. Sit vaan nukumaan. En tiedä, tosiaan mä mietin aika kauan, että tää on aika tylsää katsoa tätä ihan perus Minecraftia. Tiedän kyllä, että tätä on tube täynnä, mutta mutta päätin nyt silti kokeilla ja katsoa, että tykkäättekö ja sikäli mikäli tykkäätte, ihmeessä painakaa tilaan nappulaa, se on jossain siellä täällä tuolla. Kyllä te sen sieltä jostain löydätte. Siitä painatte silleen kivasti, tykkäätte ja sitten vaan niin, tykkäätte tilakkaa ja kaikkea tämmöstä muuta hauskaa. Mua suunnattomasti ärsyttää se, että toi Invitwixi vaatii nykyään sen Forge modloaderin. Se Forge modloaderi ei tykkää toimia yhteen Zombesin kanssa. Sittenkö mä nyt tässä jotenkin pärjää ilman sitä... mikäs nyt oli? Invitwixiäkin. Tässä tosta pari tikkuu vielä lisää. Vähän tuikkuja. Mä en kyllä ymmärrä tätä sorttaussysteemiä ollenkaan. Mä vähän täältä kaiveskelen kiveä. Niitäkin on vissiin yleistetty niitä Silverfishien spawnaamista, mitä mennään tulla aika monesti paikkaan. Kertokaa jos olen väärässä, mutta näin veikkaisin. Tai ainakin se vaikuttaa minusta siltä, että sitä on lisätty. Oho, nopas nyt tullaan FPS-droppia.
Joo, mitä aukaan. Jos no joo. Tuo on ihan kiva olla tuossa oven vieressä. Totta kai siellä on graveliä seinän takana. Täällä kun sille ei taas keksitty mitään järkevää käyttötapaa. Niin tekkitis. Tekkitis se tosiaan. Tekkitteen kanssa tuli jonkun verran hakattua. Koskahan se oli kun mä aloitin tekkitin? Se oli joskus... Edes muista. Noin ja... Ihan periaatteessa ei... Se on vähän aukeaa tosta, pitää ihan... Poltetaan vähän kiveä. Saadaan tosta. Poltetaan kyllä lisää karkoalia. Sinnepä näyttää puukin jo kasvaneen. Niin tosiaan tää ei enää kuuta, niin ei heittää se vielä mitään. Mulla on jossain vaiheessa vissiin vähän pukitti toi heittämissysteemi, se painotetaan hiiren, siis kuuta painoa, niin se ei niinku liikkunut mihinkään. Ei ole ikävä, kun on näin matala tää FPS. Mä en tätä vielä laskis. Tähtiä. Mitäs nois sateet pois? Fast. Depth fog.
Joo. Sitten kerran kaikki puut. Tehdään vähän lisää karkuaalia. Tässä nyt on oikeesti joku sellainen. Sellainen alapuolella semmonen ikävä juttu, että se olisi heti semmonen luola. Ennen mä tulen kyllä varmaan menemään, niin mulla on rauta-armorit. Sieltä tippu säplinki. Noin. Täältä on stonea ja tuo loppuu. No niin, nyt se kyllä näkyy oikein huolella, että mua piissaa. Noin. Sitten vaan noitulille. Noin. Se ois aika lailla siinä. Tänne tippunut on. Mahtavaa. Toi tortsi siltä. Nostat pykälää tännemmäs. Joo, tiedän olla hiukan väsyksissä. Hiukan onnellisleipät night. Ainakin se nyt ala aika lailla yö jo olemaan. Ai se on niin. Jos nää loput pois tästä. Mitäs tuosta vielä? Noin. Jaha, mennään nukkumaan. No. Se olisi sekapäivä pulkassa. Hei, jätetään tää tähän näin, ettei tuu ihan hirveän pitkä jakso. Katsellaan myöhemmin lisää. Mä koitan saada tuon FPS:n korjattua ja jes, palataan astialle. Se on